Se on niinku tuossa jossain alapuolella. What? How did you know I'm here? Sokol of Health Elixir, no ei sitten. Jätetään sekin siihen, mutta tulisi niitä mana potioneita, niitä mä kaipaan oikeesti paljon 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 enemmän. Mä tykkään sitä niin helkkaristi noita skillejä käyttää. Kelee pais. Someone around here, help me. Luulin, että tuon olisi saanut rikki ja siellä olisi ollut... Miten? Otetaan huvikseen vielä. Kuitenkin blinkki, koska... Damn, son. Sinulla on pieni probleema täällä ihan selvästi. Tulkaapa hakki. Täällä tyttö sit. Täällä lapsuka sit. No mitä? Ei kelpaa. Haluan yrittää ainakin tuon kaverin tuolta pelastaan. Täällä! Sillä välin, kun te syötte, niin otetaan teitä muutama tässä samalla pois, niin varmistetaan, että me päästään. Sorry, I need to do this. Sinulla ei oo kyllä kaikki siellä varmaan sitten mukavasti. Oota, minä otan ensin Bonnet Charmin, koska mä haluan sen ensin. Corpse. Oi vittu. Oi, että täällä ei ollu mukavaa varmaan kyllä asuu. Hoi. Medical Herbs, thank you. Oota hetki vielä. Bone Charms, katsotaas mikä se oli. Eli se oli Fleet Fighter. Having your weapon out doesn't slow you. Weapons monikossa. That is good. Pystyy nopeammin liikkuu myöskin tässä. Oletko kunnossa? Thank you for helping me. I thought it was safe. There were rats. So many rats. Completely infested. I know some folks aren't superstitious, but I swear. The rats showed up after a man came through, waving around an amulet of some kind. It looked like it was made of bone. He's dead now, like the others who were living here. Okay. No shit happens. Oliko siinä kaksi? Ei, näytti niinku siinä olisi ollut kaksi, en tiedä. Pistä vaan takas nukku. Vai sellaista? Joten onko mahdollista, että täällä jossakin olisi vielä runeet yli piilossa? Ei. I don't know. Mut, joo, ei se mitään. Tulipahan tuokin. Siviili pelastettua kuitenkin. Päivän hyvää työ kaikkien niiden huonojen töiden ohessa. Yay! There you are. Hello there. Ei sitten. Ei keskustella lisää. Jaa, halunnutka. Minä vaan pelastin sinun perseen, joo. Please stop that. Helia. Mene sit. Mene. Jää siihen. Okei, elikkä nyt ainakin tuokin reitti. Wow, nyt se... Niin, hyvää puuta. Lähti liikkeelle. Käinkö mä tuolla ylhäällä kaikki kahtoo? Mä en oo varma. Siitä niin. Sinne vaan. Hetkinen. Joo, kahtoin kelloa. Okei, että se ei ole mitään kiitettä ollut tuota, niin joo. Häm. Eikä täällä muuta ois? Onhan täällä, no niin. Sitten tuli 40 lisää. Call to... no niin. Mane! Vähän kuitenkin jotta. Joo, nyt ei oo oikee lukufiilis. Oh no! I'll take it! Thank you, mate! Juu, ei siinä mitään. Jatka vaan.
nyt ainakin yksi... Mä mitä potioneita olikaan tuo. Taikuripotioni. Joo, en tiedä. Manapotion. Kaiken varalta, jos tarve vaatii joskus. Ja kyllä mä veikkaan, että vaatii, mutta takas sneakki ja sitten lähdetään varmaankin jatkaan tonne. Sokolov's house. Tänne näin. Code to the North End. Sokolov! Lähdetään kahtoo, mitä tää partaäijä, tää miehekäs, miehekkään paromistava äijä täällä oikeesti kokkailee. Kuuluu 80 metriä tuohon suuntaan. Olisiko täälläkin jotain? Onhan täällä. Tuolla on ainakin yksi rune ja tuolla on bone. Tuo on aika lähellä. Okei, okei. Mikä oletettavasti täältä? Kurkistetaan ensin. Täällä on kettä. Okei, no oliko se sittenkään täällä? Kyllä se aika lähellä kuuluu. Se on nimittäin lähellä, mutta missä se on tässä? Tuolla. How do I get there? What? Mitä ihmettä? I'm confused. Send us food, not bullets. Hyvä pointti. Mihin tää vie? Toisen kaverin asuntoon. Toivottavasti et siitä nouse ylös. Joo, corpse. Stay that way, please. Noniin. Ei! Ota se! Wow, miksi sä... Korvo, please. Minä vaan haluaisin nostaa tällä ja kahta, että mitä täällä muuta on, niin sä päätät hypätä tonne. Okei. Okay. Okei. Okay. Whatever. Ei! Tuosta ei ainakaan pääse, mutta... Eikä tuosta! No what the fuck? What the fuck, bro? What the fuck? Rotat! Rats! Rats! Probably. Niin, olisiko siellä? Käy vaan tarkistaa. Alue, mistä rotta pääsee täältä menneen läpi. Pääseekö semmonen tosta menneen läpi? I don't know. Pitää testata. Pitää testata. Sillähän se selviää. Eli possession. Ja... Goddammit. Mulla menee nyt niin heikosti tuon manan suhteen, että mä teen auto. Siis teen tallennuksen jo tässä vaiheessa. I choose you. Sitten mentiin. Come on, rats. Let's go. Really? Eikö täältä rotta pääsekään jostain? Siis tuossa on niin rotan mentävä aukkoki! Are you fucking kidding me? Eikä se voi kiivetä ylöskään, voi jumalauta! This is a scam! Kun täälläkään ei ollut mitään, mistä sitten olisi päässyt. No what the fuck? What the balls? Tuossa on niin rotan mentävä aukko. Voi jesta, se on kyllä F6, mä en tykkää. I don't know, I don't like that at all. Fuck! Jumalauta. Noniin, FPS-droppi loppuu nyt. No mitte... Miksi täällä sitten olisi rottia laitettu? Randomisti? En tiedä. There's gotta be a way, yeah? Onko sittenkään?
Ei täällä ole reittiä, mistä rotta pääsis menemään. No god fucking dammit. Ehkä... Nope. Mä näytäkään kyllä rikki tässä. Joo, ei millä. Ei. Tuolla kyllä paikkaa, mihin mennä. Joo, ei. Mitä ihmettä? What am I supposed to do in here? Ei varmaan mitään tuossa. Tuo vaatii 3. No niin, se olikin, joo, kyllä. Eri kautta näköjään sitten. En keksi. Mennään eri kautta, mennään toista kautta. Ehkä tuolta. No ei kai. Ei ainakaan täältä. Voi, kun oli loistavasti keksitty. I am so bad at this game. Tää? Are you trolling me, game? Olisiko yksi pieni kohta, mistä mä pääsen tuonne skippaamaan? Ei. Onpa vaikeeksi tehty. Lapsen elän. Mikä? Sokolovs, niin joo, että slack shot. Ehkä. Just maybe. Mihin tää toi? Toi mene tähän. Joo, sepä ikävä. Mitä ihmettä? Se saa olla kyllä se, että mikä se muuten se on. Se on vaan bone charm, mutta nyt kun on aloitettu tää mindfuckaus, niin nyt se viedään loppuun asti. Kai. Yritetään nyt hakkea jotain hemmetin kautta, mutta mistä? The fuck. Jossain tuolla se väittäisi, että olisi reitti tonne, mutta... Ne on niinku tuolla seinällä. Mutta missä? Reitti tonne, mutta missä? Onko se... Tuo? Voi korvo, sinun kanssa menee sitä. Niin. Parempi olla sen arvone. Okkulis, sepä hienoa. The Wist of Fortune. You very rarely a potion gives you a full mana. Okei. Siis niinku tavallinen potioni. I guess. Okei. That's cool. Potions give you slightly more mana. Okei. Enemies have slight chance to miss with guns. Food heals you pois, koska meillä on muutenkin ihan saakelisti. Laitetaan tuo. Ihan huvikse. Huipuvuksi elämä iloksi kokkeilla. That is all. Ja nyt tämä tästä pois. Noin. Nää pääsee, mutta taas etiä päin. Tota joo, he. Mutta minne päin on etiä päin ja mitä kautta? Toista kautta. Tuonne. Se oli se runeikin täällä jossain päin. Tuossa. 28 metriä. Alright. Tuolla rakennuksessa vuorosta. Oh fucking course. Sinne se on, minne meidän pitää mennäkin, joten joo. Not gonna happen. Oletteko te ihan oikeesti koko ajan siinä porukalla? Niinkö? Ettekö te erkanne milloinkaan? Please.
Go away. Ja sieltä tulee kolmas tyyppi. Ai vai vai. Come on, please. Please. No niin, nyt yksi lähti erkanemaan. Come on, minne sä meet? Sävä! No whoopi hoopi doo. Joo! Täällä tähti joku toinen reitti ihan selvästi. Chances are very bad, I'd say. Ainakin itse lähden kohtaisesti. How the fuck? Pitääkö mun ruveta nukuttaan tyyppejä? Ei täällä ketään ole. Sielläkin oli tyyppi, sepä mukavaa. Take no chances! Enpä huomannut sinua, sir. Kind sir. Tai nyt huomasin. Find Sokolov. En kyllä nähnyt yhtä, että missä se oli, mutta joo. I guess. Take no fucking chances. Siellä on kyllä tehty jonkinlaisia kokeita, ihan selvästi pieni viheriö. Mutta... pitäisikö meidän sinne mennä suoraan? Let me think. Annas ku... hetken tuumailen. God damn it. Voi tulla kyllä melko shaipa, jos tuolta porukkaa päättää tulla yhtäkkiä. Bend time. No, käytetään sitten. God fucking damn it. Now turn my hopes and energies to Formula 25. Mitä se sanoo? Render Sokolov unconscious. Okei. Okay. Noble supporter Sokolov lives in the large apartment somewhere on top Calden Bridge. Eli pitääkö mun tuo niinku pökerryttää tuo tyyppi ja viedä mukanani? Kiitnapata. Is that it? F5, koska en ole varma. According to the latest celestial alignment, as for test subject 312, after the count... Anteeksi, Sokolov. Ehkä. Unconscious, okei. Okay. Viiskottaviisa runes found. That is good, that is good. Tuolla oli joku tyyppi. Joku muksu tuolla. Se nyt ei tiedä, mitä sen pitäisi tehdä. Onko mitään... optional? Ei? Okei. Okay. Sokolov, otapa siinä hetki. I'm sorry, Anton. There's gotta be something, yeah? Use valve. Sokolov's formula, no niin. Health elixir, ei healthia, kun... manaa! Manaa potioneita haluaisin. Mutta kun ei. Nothing! And who are you? No en mä kyllä vihti sua yksinkään jättää pukittamaan. I don't... thank you. Whoever you are. He kept me in a cage. Like an animal. Mm-hmm. Pain is horrible right now.
So I'll just hide in a corner and leave when I'm feeling better. Alright, alright. Pieppas huoli itsestäsi eteenpäin. Sokolov, god damn you. Tällä kyllä ihan mikään mukavin tyyppi, kun tuolla ei tee toisille. Who am I to judge? Melko varmaan... Melko varmaan luetaan lähteä Sokolovin kanssa täältä pikkuhiljaa pois. Kyllä mä näen tehdä. Tulehan messi. Hei. Hold. No niin. Samuel, eikö me lähetä Sokolovin kanssa? Joo, kyllähän me lähetään Sokolovin kanssa. Nyt lähetään. Nyt lähdetään. Lähetään pikkuselle lomareissulle, sä oot raatanut taas niin saaketin paljon. Tuolla. Okei. Okay. Toimiskohan sama reitti taas niinku poiskin päin? Let us hope. Voinko mä tässä vaiheessa käyttää sydäntä? Voin. Joo, ei täällä mittaa. Lähetään pois, lähetään pois, lähetään pois. Enjoy the ride, Sokolov. That is a bit of problem. Ehkä. En tiedä vielä. Katotaan. Katotaan, miten äijän käy. Tuonne. How the fuck? Varmaankin nyt. Joo. Minä mä tästä liikun? Kaattomit. Siellä on kyllä tuota... massia haettavana. Pitää se käydä tuonnekin jakkeen. Ui saakeli. Joo. Uskaltaisko painaa F5? Painetaan F5. Katsotaan, jos menee pieleen. Ei tässä huonoissa ainakaan kukaan käynyt, joten se on hyvä puoli. Se on hyvä puoli. Nyt ollaan aika lähellä loppua kuitenkin. Minne? Tonne. Samuel. You made a neat job of it. Drop him here and we'll be off. Noi. Se meni suht hyvin oikeestaan. Yes, let's get Sokolov back. Kyllä ei tällä nyt mitään muutakaan enää ihtelä on. Let's get the fuck out of here. Joo, ihan jees. Hostile skillet 5, overall chaos low. Niinku se pitääkin. Outsider shrines, joo. Mä en kyllä noita tauluja vieläkään löytänyt, mutta no en tiedä. Onko ne kaikki tavallaan justiin sitten samanlaisia, että pitäisi niinku ruveta erottaa, mutta ei se haittaa. Mä kerkeen niitä kyllä myöhemmin kehtiä sitten, koska joskus tää tulee vedettyä uudestaan. Tää on niin älyttömän hauska peli. Mutta nyt, continue! Se meni ihan hyvin. Älyttömän paljon nähtävästi vaati tuo missio keskittymistä, että tuli semmosia hiljaisia hetkiä. Mutta ei se on niin justiinsa. Blindina kun pelaa, niin niitä tulee väkisinkin. Like a ugly hairy baby sleeping. Joo. They set up a cell for Sokolov in the old kennel. Shackles and everything. It'll be a shock him waking up in the straw and old dog poop. But from what I hear, he's woken up worse places. Guess we all have at that. Yep. Kotona. Sokolov lainausmerkeissä pelastettu. En tiedä. Toivottavasti ainakin vähän paremmin täällä tulee menemään. No harm done. Well done, well done. I doubt a dozen soldiers could have done it better. Sokolov's knowledge will enable us to strike at the Lord Regent directly, and ultimately help you get your life back. Soon, we won't have to hide in the shadows. The royal physician is brilliant, but he was a fool to protect the Lord Regent. Sokolov gave us the elixir.
the war machine. He could have made us a great nation. Now he pays the price for siding with a tyrant. Mm-hmm. You have my thanks, sir. If you wish to get some sleep, now is a good time. Good time as ever. Mennäänpä nukkumaan. Ei, otetaanpa itse asiassa tämä. I'd like to wind down first and say goodnight to Emily. Kyllä. Hän meni ihan hyvin Samuel, vai mitä? I hope they don't have to hurt him. He's done some good in his time. Made that elixir against the plague, he did. Mhm. Lähden siitä. Sokolovi vaan sinne. Pötköttelee. Olisiko mä se kantaa itse sisällä? Onko mä sitä itse kantaa sisällä? This charter is busy. No annetaanpa sen nukkua sitten. Okei. Okay. Corvus bed. Alright. Tänne tuskin on tullut mitään uutta. On tänne tullut yksi bone charmi. Oh, that's something. Mutta joo. Ihan ees. Yksi bone charmi tullut. Hei, terve Piero. Normally I'm a natural philosopher, but today consider me a humble craftsman here to serve. Mm-hmm. Good, I need to look what you have to offer. Paljonko meillä on? Melkein 3 tonnia edelleen. Alright, nice. Nice. Sulla ei tällä kertaa ole niinku ylimääräisiä runeja myytävänä. Se ei haittaa. Crossbow accuracy, ehkä range, jos rupeaa sitä pikkuhiljaa käyttämään ja sleep darttejakin niinku muutama voisi ostaa, koska mä haluan pitää ne täynnä kuitenkin. Ai niin, ja se perhana zoomi. Really? Okei, nyt se pitää testata vaikka tässä sitten. Täällä ei ollut... Joo, sleep dartteja. Paljonko mulla on niitä? Missä ne lukkee? Mutta nyt sleep... Ah, 7/10, okei. Ai. See ya. Look at that. That's awesome. Voi että, tuotahan pitää ruveta käyttää. Se zoomaa aika kauas kyllä. The outsider walks among us. You don't say. Jep. Emily! Missähänpä se oli? Onko se nyt niinku... Attention citizens. This evening the streets adjacent to Pendleton Manor will be closed for a private ceremony following the tragic loss of two of our city's best and brightest, the Lords Custis and Morgan Pendleton. All holdings and parliamentary votes now fall to Lord Trevor Pendleton, who asks for respect during this time of mourning. Okei. Se on se hetki aika. Se aika nyt tuota niin käsillä siellä, että porukka surree. Pierre's workshop key. I'm sorry, Pierre. I am sorry. I'm sorry. Minähän nyt sen otin. Minä voin antaa sen takaisin, jos sä joskus haluat. Tai pikemminkin kun haluat. Tai joo. Kuitenkin. What is this? No niin. Ja siellä olisi meidän peti, mihin mennään pötköttää, mutta... Mutta tota niin... Niin, oliko se nyt tää kämppä tässä? Väärä. Tai ei väärä, mutta... Please be as quiet as you can. Aja. It took forever for Emily to fall asleep. Poor dear. It's okay, Emily, I'm here. She seems happier when you're here. Though I know you have important things to do. Out there, in the city. Mm-hmm. Täällä nukutaan. No minä osaan kuule olla hiljaa, ei se siitä oo kiinni. Katos perhana. Anteeksi, mä veen teidän tyvian oret, mutta... I need to make money. The golden cat. Täällä on piirretty. Tuskin tää kuitenkaan herättää kokkela. There's hardly a need to work on table etiquette. She knows it all. Even if she chooses not to employ it. She'd rather hold her spoon by the wrong end and pretend it's a sword. Then suddenly she changes and she's all manners, asking for a tea party. Tried to oblige her, but I have little to work with. No proper plates. Oh God. Instead of a cloth napkin, I've only the bar rack. Ale mugs instead of teacups. I've asked for things befitting her, but they have their minds on other things. For now, Emily and I decided to make a pretend dinner using
paper, and little things she's found here and there. On the floor, I suppose. Not right for a princess, but it'll have to do. Damn! Deep shittiä jälleen kerran. Ja etenkin tää! Muistomerkki niinku äidille. Huhhuh. Tää jos joku on tämmönen. Tämmönen aika niin hiljaiseksi laittava skene. Oi helkkari, mitä täällä? Medical herbs. Tää ne on sun sängyllä, mä en niitä ota. Kalista Kurnov. She still has bad dreams. Though it's understandable given all she's been through. Sometimes she calls out your name. Sometimes she cries for her mother. Hmm. Okei. Okay. Kiitoksia, että pidät huolta sen aikaa, kun minä en ole aina täällä. Pärjälkkä. Kyllä, nyt me lähdetään itsekin nukkuun ja... Se hetki tosiaan, kun minä Houndspitziin nukkumaan, niin sehän on sitten... Sellainen homma, että lopetellaan. Kyllä meikäläinen ainakin ajattelin, että tässä tuli taas ihan sopiva pläjäys. Vähän sen mixed feels, miten tää meni. Tää ei mennyt täydellisesti, mutta ei tää mennyt onneksi päin persettäkään suoraan sanottuna. Ja siinä olisi ollut Sleep Dartti. Joo. Se joo. Joo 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 joo. Oh, mitä? Lord Pendleton's reward. Corvo, this matter with my brothers has not been pleasant at all, so I don't wish to discuss it further. However, I really must thank you. I've heard that you found some other means of neutralizing them without taking their lives. Ingenious. Whether they are, even if they are miserable, they are alive at least, so perhaps someday I will see them again. Lord Trevorn Pendleton. Kylläpä kyllä. Ja se antoi meille 200 massia siitä niinku palakinnoksen. Kiitoksia, kiitoksia. Joo, Mixed Fields tosiaan. Paljonhan tässä taas tapahtui. Huomaa, että peli menee niinku... Asteen verran vaikeammaksi tuo sniikkailu. Juu, se on ihan jees. Mutta samalla myöskin tulee semmosia aika ihmeellisiä kohtauksia. Luetaan tuo Pieron lappu ihan kohta. Omituisia semmosia kohtauksia, että joku sniikkauskohta niinku tavallaan pitäis mennä sillä lailla, että hei, nää tyypit ei näe mua, vaikka mä oon näin lähellä tässä niitten näköetäisyydellä. Mutta sitten tyypit, jotka on kauempana, huomaa paljon herkemmin. Joten, I don't know. Ei se mitään, pitää ruveta tarkemmin ehtimään niitä omia reittejä, mistä pääsee sniikkailemaan. Jälleen kerran kyllä pysyy tuo alert status low, tai mikä se nyt olikaan. Joten ei sillä tavalla niin hirmuisesti väliä. Mutta kuitenkin aina vähän sen pitää olla tarkkana ja harjoitella vähän sen enemmän, koska aina on parantamisen varra. Ja luetaan vielä tämä ja sitten lopetellaan. Corvo, thank you for getting me... A live weeper. This is going to be invaluable for my old friend at the Academy of Natural Philosophy. As living Plaquois specimens are quite difficult to produce, rest assured my colleague will handle this situation as humbly as possible. Piero. Okei, elikkä se oli ihan hyvä, että me nukutettiin se yksi tyyppi. Tää on niinku sleep dartteja, mutta kun meillä on ne on täynnä. Joo, no ei se mitään, tuli ostettua 3, niin ei siinä niin hirveen paljon mennyt kuitenkaan. Mutta juu, mä vaikka, että tällä erää Ropetellaan, okei. Okay. Roolipelaus, hehe. Tällä erää lopetellaan tähän paikkaan. Pistetään Dishonoretti paussille ja ensi kerralla tosiaan, kun palataan ruutuun, niin no... Meillä on siellä paljon taas se uutta lössiä, jolle jutella. Pieron kanssa varmaan käydään juttelemassa, en tiedä. Ja sitten myöskin tuolle Sakalaville ja kaikille muille. Katsotaan, mitä muuta missioita meillä on tulossa. Iloisia ja surullisia hetkiä tavallaan molempia ollut ja mielenkiintoinen kokemus tämä pelailukokemus oli, koska suunta jos toiseen vähän sen meni nuo kaikki tilanteet. Mutta juu, se on hyvä, että on monipuolinen pelikokemus. Joten juu, eikä siinä tosiaan ensi kerralla, kun palataan ruutuun, niin jatketaan sitten Dishonoredin parissa. Joten tältä erää, Remo kiittää kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.